Ford Bronco on alun perin yksi Fordin 60-luvun malli ja siinä missä alkuperäinen Mustangi. Ja meidän iloksi mallin uusin versio näyttää hyvin pitkälle samalta kuin 60-luvun maastoauto. Vielä suuremmaksi iloksi se tulee myös Eurooppaan. Tosin meidän pettymykseksi se ei tule Suomeen. Syy on sinänsä ymmärrettävä, tämän hinta kohoaa aivan älyttömäksi meidän autoverokäytännöllä, sillä tämä on aito perinteinen maastoauto, tikapuurunko eessä, päällekkäiset kolmiotuet, takana vielä vanhakunnan jäykkä akseli, keulalla 2,7 litran tuplaturvahdettu V6, 246 kilowattia ehkä, 10 vaihteen automaatti. Perusversio, mitä myydään Euroopassa, on Outer Banks. Siinä on keskellä lukko, alennusvaihteisto, aika rajukin. 2400 kierrosta minuutissa, auto kulkee 6 kilometriä tunnissa hitaimmalla välityksellä, eli hidas asetus ja ykkösvaihde. Tämä versio, mitä me ajetaan, on se kiinnostavampi Badlands. Tässä on lukko myös etuakselilla. Tässä on irrotettava etuvakaa ja Bilsteinin vaimentimet erillisillä öljysäiliöillä. Kaikkea kivaa. Tämähän on siis käytännössä Fordin versio Jeep Wranglerista. Tämä on rehellisen näköinen, tämä on rehellisen tuntunen. Tämä tuntuu siltä, että täällä voi tehdä aika tyhmiä asioita ilman, että mitään menee rikki. Ja ihan mahtavan aito auto. Aito maastoauto tuntuu aidolta maastoautolta, mutta ehkä jos Wranglerissa on vähän sellaista aidon maastoautouden tuomaa niin kuin, raakuutta huonolla tavalla, niin tästä puuttuu sellaiset. Täällä voi nousta niin kuin isompien hiekkatöyssyjen yli, tuntuu, ettei mikään mene rikki. Ovet irtoo, nämä on karmittomat, eli kaikki 4 ovea pystyy ottaa kyytiin. Katto irtoo, tosi kätevä esimerkiksi Suomen talvessa. Tähän pystyy laittaa kaikenlaisia varusteita kiinni, tässä on kiinnityskoukkuja, tähän saa pohjapanssareita, kaikkea tällaista tosi muokattavissa, niin kuin monet niin kuin jenkkiautot, niin kuin just esimerkiksi Wrangler on. Aito, muokattava, maastokykyinen, hauska, persoonallinen. Maastoautolta ei oikeastaan voi juuri vaatia mitään muuta neettilisestä kuin se, että siihen olisi varaa. Onneksi tämä sentäs on olemassa.